Tämä päivä viimeinen kilpailu. Suoritus on Victoria Weinberg-Filanowskin pallo-ohjelma. Pallo karkasi jaloista. Nopeasti hän Victoria säntäsi tuonne pallon perään, mutta siitä kuitenkin isot vähennykset. Pientä varmistelua siinä viimeisessä heitossa. Israelilainen ottaa tuon heiton kahteen käteen kiinni. Varmasti tuo tiputus vie hieman itseluottamusta tuossa ohjelman aikana. Tästä sitten tämän päivän viimeiset pisteet Israelin Victoria Weinberg-Filanowskille. Ne ovat 16.850, yhteispisteet 34.350 ja sijoitus 12.